Ja näin, tervetuloa seuraamaan Final Fantasy 13 pelaamista seuraamatolla Borgiensista. Ja viimeksi tosiaan tuli vähän kiire tallentaa tosiaan mennessä. Mennään yliajalle, mutta onneksi ei oikein mennä. Joo, after that, niin. Expo voidaan käydä käyttämässä, jos on jotain mitä vielä tehdä. Ei kyllä varmaan hirmuisesti oo. Sieltä on kaikki. Sieltä on kaikki. Eikö siellä ole yksi matchikki ottamatta? Noi, onko nyt kaikki? Jep. Ja Sentinelisä on... kaikki. Okei. Okay. Ja Shaz Bylavala, missä sen muistaa. Täällä on yksi strengthi ottamatta. Ja nytteko on Hopekin valmis? Joo. Kyllä. Okei. Okay. Ja Light. Lightning. Joo, sieltä oli kaikki. Sieltäkin on kaikki. Joo. Ja Medikistä on myöskin kaikki. Okei. Okay. Fang. Sinulla muistakseni oli jotain vielä jossain. Okei. Okay. Joo, täällä on abilityjä muun muassa. Vendetta. Ja sitten oliko... Hetkinen, come on. Magicki puuttuu. Pari strengthia puuttuu. Okei. Okay. Ehkä täällä on vielä tekemistä. Strengthia tänne. Oi. Ja tuo aloitetta. Ja Vanilla, oliko sinulla kaikki? Joo, vissiinkin on kaikki. Joo, okei. Okay. Elikkä no, ihan pikkusen vielä expaa tarvitaan ja sitten kaikilla on kaikki. Vähän sen harrastin upgradeaamista tossa, en nimittäin kävästäis kahtoo. Siellä on Sorcerer's Mark level 10. Magic 172. Sitten myöskin on nyt te molemmat Warrior Wristbandit on maksimissa. Joten joo, Snow on aika tappokone tällä hetkellä. Holy shit. Mutta sitten tuota niin. Jos ei välttämättä mikään pakko edes ole jäädä taistelemaan, niin liikutaanpa eteenpäin, paitsi että no otetaanpa nyt nämä tästä. Näitä vastaan. Ollaanko me vielä taisteltu? Kait? En minä tiedä. Otetaan kuitenkin nyt näitä vastaan taistelu ja aloitetaan joo just sillä. Tulipahan tänne sieltä jokainen. Ei sitten. Challenge. Come on. Noin. Sitten vielä yksi challenge pitää näköjään saada tämä houkutella tänne. Tutu! Olisiko nyt te kaikki? Okei, nyt on kaikki. Sitten jää odottelemaan. Tulee noin buffit. Sitten pistetään tuulemaan. Mikäs niiden muittenkin kun siinä samalla hyödytkö? Come on. Camera please. Mihin sä heilut? Joo. Eiköhän se riitä. Rentless assault. Time to kick this party started. Come on. Au. How could you? Aihan tällä ensimmäinen. Noin. Oh hell yeah. Jaa. Kill 'em all! No. Jossain vaiheessa pitää mahdollisesti ottaa vähän hiilata, mutta ei ihan vielä kuitenkaan. Ehkä. Katsotaan. Kyllä juman kautta nuo spellit on niin näyttäviä valoshowta. Aina ei välttämättä tiedä, mitä siinä tapahtuu, mutta holy shit! 3 stackeri yhtä aikaa. No eikä siinä. Homma paketti. We're done. Snap. Kyllä lähtee. 8 000. Makia. Joo. Sitten. Päästäisikö me täältä ehkä kiertään tonne? Mä toivon. Joo, hyvä. Päästään. Sinä olit siellä. Oliko täällä mitään aaretta? Ei vissinkään ollut. Nope. Okei. Okay. Lähdetään vaan pois. See ya. Bye bye. Joo, ei mitään kuule enää sinun kanssa. Ehdotin. Missiin saattaa olla, että ehkä on jonkun arteen missan, tai sitten en ole varma. Tai eteenpäin kuitenkin. Alright, what now, fools? Sinä taas! What do you want from me? We want something your own size! My bad, my bad. Yeah? Oh god! Can they win? Ooh, nice.
Oikein hyvä shotti. He saved us again. Mm-hmm. Yeah. Moro. You want to help us? Mitä se sano? En kyllä tiedä, mitä se sano. Oh, he's gone. Thank you, Watson. Our blessings. The way's clear. Right. Mm-hmm. Huh. Sure, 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 matey, sure. Okay. Joten. Eteenpäin. No mennä. Mikä kiire sinulla, Hope, nyt on? Pitää hoppua, come on, please. Älä nyt sano, että sullakin oli vielä huntti, vai avaisitko sä meille vaan niinku hissin, että hei, menkää. Go for it. Ei. Mm. Wow, hold on to something. Nytkö on kaikki hissit käytettävänä? Kaikki hissit, siis kaikki kerrokset. Hissi joka kerrokseen. Kaikki on käytettävänä. Can now reach the sixth tier, cool. You're gonna get left behind. Eh? Ei, muuten pidä paikkansa, Shassi. Se on minä, joka aktivoi hissiä, et sinä. Syystä taikka toisesta. Sinulla ei ole luppa aktivoida hissiä. I'm sorry, mate. That's the way it is. No! I don't wanna fight you guys. Please. Tänne näin. Wow. That's fast. Kyllähän ne hitsit nyt jossain määrin nopeita pitääkin olla. Elikkä, hetkinen. Miten? Miksi sä tänne minun haluat menevän? Nah, I don't know. Follow the marker, they said. It will be easy, they said. Fortier. Eiku niin joo, täältä mennään sitten sinne keskusrinkulahissiin, niinhän onkin. Okei. Keskusrinkulahissiin. Something! Täältä mennään toiseen hissiin myöhemmin. Joten missinkin Taijin Tower on aika lailla taputeltu. Mennään vaan vielä yksi kerros ja mitähän sitä voisi olla odottamassa aina dungeonin lopussa. I wonder. Mennään äkki ottaa selvä huu. Fourth tier. Onks tämä se? Ei oo, okei. Se oli toi äskeinen huone, mistä me lähetti. Justiinsa sellainen huone, että sieltä pystyy sitten ottamaan ja grindaamassa, jos haluu ja expaa, mutta no minun ei tällä hetkellä tarvi. Oli tallennus. Enkä kyllä usko, että tässä tallennuksessa save, tässä kierroksessa, mitä mä pelaan main story, että tässä nyt edes tarviikaan, mutta niin. Joo, sixth tier. Kutoskerrykseen, let's go. Mennäs kahtoo, mitä meitä täällä odottaa. Jännitys on jännitys. Tiivistyy. Miten se tää voi niinku tiivistää? Koska mä tiedän, että mehua voi tiivistää. Mutta miten jännitystä voi tiivistää? En tiedä. What the fuck? Suomen kieli. What? Please. Stop derping, you fool. Okei. Follow me. No. I wanna see if there's treasures. Ei kyllä näy palloja missään heilumassa. Toisella puolella ehkä. Ei. Mutta ollaanko me täällä kerroksessa oltu aikaisemminkin? Olla? No joo, jatketaan kuitenkin. Ei täällä muuta. Ja jos on jotakin, niin olkoot. Can't help it. Niin Hope, mihin tästä? Ai että! Quick, this way. No, oisit voinut äsken sanoa. Nyt tuo karva, tuo iso jättimörkö on meidän ees. Ei oo kauaa, saakeli. Come on, beast. You will die tonight. Thanks. Hyvä onnistus, Shallin. Alright, and dance. Let's do this. Älkää miettikö. Hettekö niitä spellejä. Oi!
Take a hard out. Joo, joo. On. We got this. Oi. Kyllä tämä damage, tämä on hyvä. Tämä on oikein hyvä. Woo lord. Jep, sinne vaan. Hyppää jo, mene. Missä ääni on niin? Ei kerennyt enää lyödä edes, Snow. Te tappoivat niin nopeasti. Gotta kill fast. Gotta kill fast, yo. Mitä? Tännekö? Ah, tuolta pääs. Jos menee oikein äkkiä. Hey! I don't wanna fight you guys. I don't wanna fight you guys. Okei. Okay. Sitten täältä Apex. Okei, okay, no niin. Se oli siinä. Taisin tauran läpi. Simppeli dungeoni kuitenkin loppujen lopuksi. Huntteja, tai niin, missioita sieltä täältä hoitelleen. Ja sitten aarteita melkoisen paljon. Plus, että tämä on paras paikka grindata massia ja expa. Tai no, ainakin massia. Expaa löytyy muitakin paikkoja, mitä grindata. Mutta tämä on siinäkin ihan helppo ja nopea ja hyvä ja kaikkia mahdollista. Meillä on save point. Meillä on yllättävän ison näköinen huone. Mitähän se tarkoittaa? En tiedä, se tarkoittaa sitä, että välitallennus ja valmistautaan boss fightille studissa. Yeah. Katsotaas. Me otamme käyttöön juurikin tuon. That's the right. Ah, itse asiassa hei. Nyt kun mä rupesin miettimään, niin customize. Minkä mä puottasin? No tuon mä voisin puottaa ja laittaa 3 ravakeria. Ah, mitä ihmettä? Sä käytät Snowta ravakerina. What is this sorcery? What are you all about? No, no, siinä on hyvä syy, siinä on hyvä syy. Oo, täällä on vielä aarteita, mitä voi auttaa ennen kuin lähdetään pois. Okei. Kerätään nyt mitään kaikkia ikinä saajankaan. Ethersol, really? Fine. Olisiko lisää ollut? Anything else? Well, from here, and it's curtains. Höppö, höppö. Tunnu missään, jos täältä putuu. Huomaa edes. Joo, ei täällä vissiin enempää aarteita tai olla. Nyt ollaan tässä savein kohdalla. Okei. Okay. No, kyllä muistaakseni tänne on mahdollista palatakin. Tuohon tulee hissi, okei. Okay. Mennään katsomaan. Mitä täällä keskellä meitä on? I got a bad feeling about this. Täällä odottaa meitä kutskene. Täällä odottaa näköjään joku toisenkinlainen hissi. Joo. What's in here? Hey, look. Hey, it's that guy. It's acting strange. He must be weak from losing his tail. Minkä? Boy! Looks plenty feisty to me. He's bluffing to scare us off. Let's just go with that, all right? Come on. I don't know. We can do this. Minusta tuntuu, että se ei kyllä bluffa. Tämä bossi. Tämä bossi. We fight and we survive. The haka. Tämä on melko. Melko äkäinen, sen voin sanoa. Heti kun se innostuu, niin tämä on oikeasti äkäinen. We need buffs, and we need them now. No on, buffatkaa äkki. Sitten päästään aloittamaan tämän kanssa painiminen, ja siinä muuten tulee pieniä probleemia ihan kohta. Olikohan tälläkin joku 2 eri facea, mitä se tykkää tehdä, muistaakseni jo. Come on, guys. Come on, Hope. Come on. Au. Don't slap me in my face. I like my face. Oisko se siinä? Se muuten on siinä. Time to do this. Sitten ruvetaan keräämään ensin 2 ravakerillä ja 1 fyysisellä hyökkääjällä tuota alulla. Noin. Sitten dry disaster käyttöön hetkeksi. Come on. Pitää saada oikein nopeasti tuo täytte. Ja onneksi haastetta saa auttaa meitä. Come on. Culminating Firestorm. Ai perhana, sä kerkesit sen kuitenkin aktivoida. Joo. Saatiin nyt ainakin toi. Hyvä. Ja nyt on
otettava medikki tässä mukaan hetkeksi. Koska nyt täällä alkaa käymään kipiä. Jep. Ja sitten Rentless Assault. Nyt on hiilattu. Time to do this. Come on. Nyt sitä damakea kehi. Nyt teko kerkii ja... God damn, I will beat your head. Ja sulla on kirjaimellisesti turpaa. Beat you to submission. Tonni rikki. Ai että. Tonnin sitä kirjaa päätti se rolla. This is good. Come on, go, go, go. Mielellään vielä yhden laittas. Hyvä, kerkiä, oi! Come on! Scourge, oi! 99 tonnia, ai että. Jatkakaa vaan. Tällä linjalla jatketaan sen aikaa, että se nousee ylös. Jep, sitten laitetaan takaisin tämä. Tarvitaan kohta uudet haastet nimittäin. Joo. Tulisiko meillä haste rebuffi? Okei, ei tarvinnutkaan vielä. Aloitetaan tällä. Puhtaalta pöydältä. Katsotaan, milloin haaste putuaa, niin sitten pitää laittaa takaisin buffaamaan ne. Come on. Tää menee ihan hyvin tälläkin strategialla nähtävästi, pakko myöntää. Foul turns, what the hell is that? En tiedä, mutta nyt on hyvä laittaa tämä. Ei se tehnyt varmaan kyllä mitään. Vai tekikö sen? En minä tiedä. Try disaster. Nostetaan oikein äkkiä teille stackeri täyttä. No ei se lähtee. Tarvitaanko me merikkiä? Ei tarvita. Relentless assault. Let's kill this beast. Pikkuhiljaa. Oi, nyt on hyvä. Ja nyt justi se putuaa sitten haste. Well fuck. Ei. Tuo. Äkkiä uudet hastet. Do it, man. Joo, ihan hyvä. God damn it, ei se taida mennä vielä. Kokeillaan. Yksi kierros. Go. Riittäskö? Ja nyt te... Oh, fuck yeah, se riitti. Holy shit, tiukilla meinas olla, mutta riitti. Kiitos, Snow. Tuo oli hyvä tois. Coach. Justiinsa, kun stacker-limitta alkaa olla tyhjä, niin se heittää yhden aivan tajuttoman vahvan pommin, ja se oli tarpeeksi vahva. Thank you, Snow. Goddammit, tiukilla meinas olla. Bye bye. Tyylikkästi se voitettiin, kyllä. With style. Nice. Welcome back. Don't jump scare me like that. He's saying thanks. He is? At last we are free. We go now to hunt down evil where it hides. Hey. So I guess that means there are still more monsters like that one out there. Sounds like it. Somewhere out there on Grand Pulse. Bye. Gone just like that. Bye. That big hunk of rock, that thing sure can move. Guess they're just doing what they can too. Trying to save the world. Mm-hmm. Yeah, of course. Not all on them. Last time I checked, we are still in this fight. Yep. Erebus right down there then, isn't it? Yep. So what's it like? Well, it's kind of small, but it's warm and green and very naturey. Around the Thal Sea, it was flowers as far as you could see, huh? View from here? Ain't so rosy, I'm sorry to say. Se on vähän ehkä muuttunut viimeinenkin. No. I need to see for myself. See with my own eyes. Xanargant. Eikö mitä? Ei kyllä paljon saanut tuosta selvää. Every trace of color.
Mutta täällä on yksi pelin hienompia rauhallisia musiikkeja. This whole idea of losing our brands is hopeless. There's gotta be a way. Let's keep on looking. That's what we came here for. We all agreed, and now we're here. You think it's really possible? Sure. Anything is. There's no going back. You don't think I know that? Come on. Shaz, you need a break? Voi ottaa pikkuinen lepotauko tässä. Onko flashback time? Ei kai. Joko taas? Voi tää nyt vielä. Ei ollut flashbackia. Noniin. Mutta... Did anything happen to here? Nope. Eikö? No goddammit. Minäkö olin ihan varma, että Crustarium expanded, mutta ei näköjään vielä. Fine. For fuck's sake, game. Hetkinen. Mikä täällä on? Oh, there's a seed stone. Oho, katos. Enpä huomannutkaan aluksi. Mihin tämä menee? Ground tier, ei. Fuck that noise. Minä en sinne halua nyt saman tien heti mennä uudestaan. So nope. So how about nope? Tekee noita ehkä sitten myöhemmin joskus. Yep, time to go. Let's get a move on, boy. Jossain vaiheessa kuitenkin suht lähellä pitäisi tulla se, että hei, Crustarium expanded, mutta ei näköjään vielä. All aboard! But shit, wait a second. Onko tässä mitään? Ei kamera halua kääntyä. Ei mitään. Okei, sinne vaan. Yep, all aboard. Board the elevator. Yes. Thanks, please. Sure. Let's go. Now that looks like an easier way to get where we're going. Well, let's take it. Wouldn't want you to throw your back out climbing, old man. You really are a charmer, aren't you? Yep. Here we go. Tämä on muuten again good. Cool beans. Miten tätä ajetaan? Perillä! Perillä! Shaz venyttelle. Vai että kukkasi ja silmän kantamattomia? Minusta näyttää, että täällä on lunta ja jäätä ja... All that kind of stuff. Oliko tässä selän takana muuten aarretta missä? Muistanko väärin? I got that feeling, you know? Eikö? Okei. Okay. Nothing here after all. No joo. Nääh. Etiäpäin vaan. Expa on enemmän kuin käytettäväksi asti, mutta säästellä. Within reason. Niin. Täällä pitäis olla. Jossain vaiheessa kyllä tulossa. Toivon mukaan suht lähellä semmonen boss fightti. Että että päästään noita expoja sitten käyttämäänkin tyypeillä, koska sitä aivan perhannasti nyt jo käytettäväksi asti ja se ei saa siellä olla ja odotella. Jos on jotain taisteluita tulee, niin no onhan sitten tietysti otetaan, jotka on pakko ottaa. Mutta muuten kyllä pyritään väistelemään suuri osa. Mä olisin voinut vaikka vannua, että tässä jossain lähettyvillä piti olla aluksi aarteet. I can't see them. I can't see any of them. Wow. Erba. Place called Dingy. Joo, otetaanpa tässä nyt vaikka välitallennus pikassa. Ja sitten eteenpäin. Täällä kyllä on täällä kaupungissa itsessään. Tänne on piiloteltu aarteita. Älä vihti, höh. Do you have to, guy? Do you have to?
Fine, otetaan sinun kanssa tappelu. Vampire, eh? Come on. Haste. Ja go. No niin, katsotaanpa tätä niin. Will he see who's left standing? Ai niin joo, ja taistelussa myöskin täällä on tämä sama rauhallinen Oerpan musiikki nyt taustalla. Ihan niinku tästäkin huvittava episodi kerrottavana, että kun oli tota niin yksi kesä Tatsu tätä pelas tätä Final Fantasy 13. Sitten oli siinä kahtomassa messissä ja näin poispäin. Sattui itekin aina silloin tällä välillä ottaa ja pelata eteenpäin tai yleensäkin. Silloin kun tänne Oerpaan päästiin, niin molemmat ajattelivat, että joo, pidetäänpä tässä tuota niin taukoita ramaaseen niin ilman perhannasti. Huomasi, että rupesi väsyttämään, molemmat pisti siinä päikkäreille ja tämä kappale se oli siinä koko ajan taustalla itse asiassa. Ja sitä oli niinku tämmönen rauhallinen kappale taustalla koko ajan soimassa ja siinä nukahti ja 4 tunnin päikkärit, että ei kai siinä. Kyllä muuten jäi aivolohkoon tämä kappale, että muistaa varmaan iän päivän, miten tämä menee sen nukkumiskierroksen jälkeen. Joo, semmonen pieni story tuossa taistelun tiimellyksessä. So yeah. What do we need to go? What do we need to do? No! Älkää vihtykö. Älkää. Täällä voi olla, kyllä. Täällä on ainakin jotakin. Siellä on! Perovskite. Okei. Okay. Hetkinen. Se muuten saattaa olla yksi niistä tavaroista. Tässä sellainen. Mitä minä tajan tarvii. Maybe? En oo varma. Minä tarkistelen sen myöhemmin uudestaan. Täältä joik! Sitten päästään täällä tutki. Täällä on ainakin Seed Stone, mutta... Any treasures? En tiiä. Mitä sinä haluat? What the fuck do you want? Oerpa will like a proper... Ceratosaurus. Sure, vaikka. Onpahan ainakin hoidettu. Ja se on kuitenkin niinku tällä samalla kartalla ja huu, sillä on muuten kavereita. Hei, minulla flashbacki tuli, että tämä taisi olla ihan suht helppo taistelu ja... Ei, ei voinut väistää. Suht helppo taistelu ja siitä muistakseni sai ihan hyvät expat. Ja olikohan sillä jotain tavaroita, mitä se sitten myöskin puolitti. Kun sen otti sen taistelun uudestaan, kun se on kuitenkin näin lähellä. Hei, come on! Suutu mulle! Fuck you! Apios! No niin. onko meillä kaikilla haastetta? Onkaan ne haaste? Ei voi voi, minulla on väärä targettina. Otetaan... Tuo kaveri! Se ekana, koska se on heikompi. Au! Läpsäsit mua auttaa, minä läpsäsen kohta takaisin kuin. Ruinka. Nui. Ja. Pum, se kyllä. Eikö se kuoli se toinen? Kuoli vissiin. Ah, on näin! Otetaan Esuna sieltä. I hope. Noin. Take a high road. Meille vuorosta. The more one power. He will feed you to submission. Joo, kyllä kyllä. Come on, please. Veil. Tähän tuo tekee. Näköjään sitä, että me ei hetkeä hyökätä, mutta se onkin oikeastaan vain hetki. No niin turhauttavia nämä tämmöiset taistelut, missä niinku viholliset on mitään muuta kuin, että ne vaan hakataan hengiltä. Sitten ne on niin hittaita köntyksiä. Joo, no, viilaa niin vaikka tässä arvoitellessa sitten. Noin justi. Niillä on vaan hirmuiset defenset ja HP:t laitettu, mutta that's all. Ei mitään muuta. Sitä niinku sillä lailla pitkitetään tuommoista yhtä taistelua. I don't get the shizzle. Jaa, Kutskinen. Okei, okay, no miten? Miten? Which is your house? What do you mean, which is ours? All of them. Jokainen on teidän kämppä. They're all ours. Täh. Yep, everyone in the village live together. One big happy family? One heck of a lot of places to hang your hat. Yeah. We're back. Hyvä, että huomasi. No niin jo.
Huomenta. Urba. Rampus. All right. So, you want to take a look around? We'd better. Gotta find something to help us lose these brands. Take a look around. That's not the only reason we're here. You're finally home. Make the most of it. Sure. Ja nyt sä sitten heität minut tänne. Äsken minä olin tuolla ja minä en pysy perässä. Eli? Mitä? Eksä minä? A battered red and forgotten sign stands beside the road. Another silent victim to the passage of time. Niin... runollista. Parhana kamera tässä kyllä. Toisin... Oh no, you again. Mr. Treasure. Why would I wanna come here? Onko sun selän takana kaaret? Ei täällä mitään. Piät tunkkis, asu siellä. Chaseesta! Moving! Muutetaan! Oi ei, käsi! Käsi! Joink! Tuolla taitaa olla muuten aarre. Eikä? Jos ei tuollakaan aaretta, niin en mä kyllä suokaan vastaan jättää. Fine. Sielläkään on mitään näköjä. Juu, ei näy. Mihin? Tämä on ainakin mihin meidän pitää tulla. Ai niin, tässä on tämä ihmeen tyyliin... Joo, säkin. Ihmeen tyyliin joku rakentamisminipelisysteemi. Mä en ole varmaan mitä kaikkia palkintoja tästä saa, jos nämä kaikki suorittaa, mutta check this out. Ja meillä on episodikin kasassa. Mikä? Friend of yours? Yeah. What the You're hell? Okay. I was worried. Huh? He wanted to say goodbye. He's not ready for the scrap heap just yet. Bit worse for wear, yeah. Nothing I can't fix. Just need to track us down some parts. Some parts. Some parts. Aivan helekkaristi kaikki. Vaktin remontointi. Questi. You should be able to find all five of the necessary replacement parts within the village of Orba. You should! Minä en kunnolla vieläkään ole niitä koskaan oikeastaan ehtinyt eikä löytänyt. Ehkä sen voisi ottaa huikseen. Kahtoo mitä kaikkea se tarvitsee, mitä kaikkia niinku pitäis löytää tai jotakin. Because I have no idea. Tää minun pitäis ehtiä tulla. Täällä mitta. Luxurious beds. Bedtime dinkies. Voisko näissä säkkeissä olla jotakin? Hei! Check the säkit! Nope. Tossa jotta... Se on oikeastaan, että itse niinku spämmii jaksaa, kun täällä kulkee täällä maailmassa. Minä en kahtunut. Spämmii jaksaa ja minä en kahtunut. Koittaa katsoa, että tulisiko mitään semmoista uutta kerättävää. Just maybe. Can't find anything here, though. Minulla ei ole mitään hajua, että mitä minä edes ehti. Spare parts, eh? What kind of parts? Ush. Ehkä kun viholliset niitä saattaa puotella, en minä tiedä. Minä mennään kyllä niin kauan, että hohoja. Kokeillaan kahtoa, muistaako vielä miten väistellä täällä. Joo, muista. Ainakin suurin piirtein. Mikä vaan ainakin, joo, koska huomaa, että jos vielä muistaa miten täällä väistellä. Niinkä vastaanottamassa toi yksi huntti nyt ainakin vielä päiviltä ja sitten pitää ne laittaa paussille. Ja muuten kyllä kaikki muut taistelut tässä otetaan ja leikata, että ei mene koko päivää. Hello there, jumping dingies. Sainko mä täällä jotenkin hyvin kaupalla printtiä? What the fuck are you talking? Se. No joo, vähän niitä ois ollut monta. Mitä heittoa täällä tapahtuu? Rantaisessa saa täkkiä! Ettekä niitä spellejä. Go! Sinne vaan! Ensimmäinen katoilee kuule. Yksi lyönti kerrallaan, sakeli! Joo. Ai.
And we're done! Se oli helppo niinku huomaa. Hei! Oi oi oi. Ahaa, 6300 expaa per mitä? Tässä vaiheessa niinku 21 sekuntia. Ei huono ei ollenkaan. Mission complete! Giant's Glove. Myynti. Joo. No tota, joo. Tässä ehtii... Katsotaan taas, missä olisi lähisavepointti. Se olisi niinku eteenpäin, kun menne. No me mennään eteenpäin kuitenkin vasta ensi kerralla. Joten joo, pistetään nyt vaikka sitten tähän hommapaussille. Joo. Sehän meinaa sitä, että minun pitää vielä yksi episodi ainakin matskua lisää nauhoittaa suurin piirtein. Joo, no mutta sen minä nauhoitan tosiaan vasta ensi kerralla. Oh, who would have known that cliffhanger? Milloin minä sen nauhoitan? Joo, eikä siinä. Tältä erää rumu kiittää ja kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.